Ja siis moi kaikki ja tervetuloa Ritsaapesen kanavalle. Aika upea aina autossa. Joo. Eli siis tää on nyt mini Q&A, koska pari kysymystä jäi pois. Koska ne tuli vasta tänään, joten mä aion tehdä mini Q&A. Joten aloitetaan. Ensimmäinen kysymys jälkeen. Oletteko tosta äänestä, jos se kuuluu? Niin, ottakaa sekin. Lempiruoka. Mun lempiruoka on faitas tortilla, niin kuin tortilla. Mä kuvaan videota, joten voisitteko olla hiljaa sitten? Kiitos. Eli lempimeikki. Mun lempimeikki on ehkä... lumenen se yksi meikkihuone. Ja mulla on tälläkin meikkiä sitä. Se on semmoista jostain kyssävyä. Kumminkin. Ja sitten vaihanko petseä? No, riippuu. Jos et huijaa ja jos lähetät ensin. Tai siis mä en saa postittaa. Mutta sä voit postittaa mulle sen. Sillä, että se käy kyllä, että jos me tullaan hakemaan teiltä tai te tuutte hakemaan meiltä. Riippuu kuinka kaukana te asutte. Ja joo, viimeinen kysymys. Montako petseä? No, mulla on petseä haukotus 80-90 petseä. Ei hirveän monta, mutta no kyllä se niin nyt aika monta on ja nyt meni ripsilmään. Joo. Mut siinä oli kaikki kysymykset, joten moi kaikki ja nähdään ensi